Terve! Olen oma mekaanikko Volvolta ja kerron sinulle kohta uutuudesta nimeltä Service 2.0. Myös esimerkiksi renkaiden vaihto tai sijausauton varaus. Nyt minä muistan sen, mikä se tulee. Sijausauton varaus. Kannattaa hankkia itselleen myös Volvo-kortti. Se tuo sinulle lisää asiakasetuja ja helpottaa sähässä. Seuraa tarjouksia Volvon nettisivuilla ja saat aina halutessasi matkasi jatkuu siis vaivattomasti tutulla merkillä ja premium-luokassa. Otetaan alusta. Luokaa. Kysymme asiakkaaltamme, mitä hän eniten toivot? Apuva! Syntyi Volvo Service 2.0. Enemmän kuin huolto. Kysymme asiakkailtamme, mitä he eniten toivovat huollolta. Syntyi Volvo Service 2.0. Enemmän kuin huolto.